Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. Minulta on kysytty montakin kertaa, olen vähän sitä käsitellyt tätä, että sähköauto vai bensa-auto vai diesel. Eli autohommia, tietysti tätä energiahommaa, sitä me ollaan käsitelty ja se on oma iso kysymyksensä, tuulivoima, ydinvoima, mikä on ratkaisu. Mutta jos nyt tällä kertaa käsiteltäisiin tätä autokysymystä, bensa, diesel, tai sähköauto tai hybridi. Automaattisestihan meille on niin kuin iskostettu, se liittyy tähän ympäristö, vihersiirtymään. Muistakaa, että siis se on valtava taloudellinen juttu, mikä siellä on. Eli toisin sanoen se ongelma on siinä, että tässä vihersiirtymässä yritetään käyttää koko ajan pakkoa. Niin kuin Yhdysvalloissa tämä epädemokraattinen puolue rakentaa kaiken pakon varaan, ja kun se ei oikein toimi, niin Yhdysvallat ei ole pysynyt näissä Pariisin ilmastotavoitteissa ollenkaan. Yhden kerran, yhden presidentin aikana, eli edellisen presidentin aikana, oli poikkeus, kun hän irtaantui tästä Pariisin ilmastosopimuksesta, koska se oli tämmöinen pakkopulla. Ja hän antoi liike-elämälle vapaat kädet toteuttaa tätä sellaista, jossa siis päästään pienempiin päästöihin ja vapaaehtoisuuden pohjalla, niin tämän edellisen presidentin aikana ensimmäistä kertaa, ehkä maailman historiassa, joku maa toteutti tämän Pariisin ilmastotavoitteen. Siis tämä edellinen presidentti oli siitä erikoinen, että hän toteutti kaikki vaalilupauksensa ja paljon sellaista, mitä hän ei edes luvannutkaan. Niin kyllähän hän tietysti oli vaarallinen ja vastusti korruptiota ja muuta. Mutta ei mennä nyt siihen, koska meidät suomalaiset on aivopesty näkemään vaan pahaa tässä edellisessä presidentissä, yleensä republikaaneissa. Niin se on aika vaikea, niin kuin tässä meidänkin kommenttikentässä monet on sanoneet, että sitten kun he silmät aukes, he näkevät ja katsoivat ja kuuntelivat ja katsovat, mitä tämä edellinen presidentti on saanut aikaan, niin näkökulma muuttui vähän toisenlaiseksi. Mutta mennäänpä nyt tähän vakavaan kysymykseen, että ostatko sinä bensa, diesel, seuraavan auton vai hybridin vai sitten sähköauto. No sähköautot ainakin toistaiseksi ovat selvästi kalliimpia. Bensa-autosta me tiedetään, niiden päästöjä on pystytty rajoittamaan ja ollaan koko ajan rajoittamassa. Diesel-autoissa on saatu valtavasti hyötyä näistä eri järjestelmistä, joilla niitä polttoainesaastepäästöjä on voitu rajoittaa. Ja sinänsähän mikään ei estäisi kehittämässä sekä bensa- että diesel-autoihin sellaisia järjestelmiä, että yhä vähemmän saastuttavat. Eli tässä on nyt se ongelma, että on nyt tullut tämmöinen pakko mielle siellä EU-tasolla tehdä tämmöisiä päätöksiä, että bensa-autot pitää hävittää joko 2035 tai 2030, koko ajan vaan mietitään, että kuinka ajaksi siis sitten juusia enää valmistella, ja diiseleissä sama homma. Mutta nyt jos katsotaan niin kuin realismia, niin sähköauton ongelma, dieselit ja bensat me jo tiedetäänkin, mutta sähköauton ongelma on se akusto. Siihen menee valtavasti tämmöisiä luonnonvaroja. Osa on siis sellaisia luonnonvaroja, joita on hyvin vähän niukasti saatavilla. Eli jossakin vaiheessa joko hinta nousee näistä akuista ihan pilviin, tai sitten jopa loppuu tämä materiaalit, josta niitä akkuja valmistetaan. Ja sen takia ollaan nyt kehittämässä korvaavia akkuja. Niin kuin Suomessa jo puusta kehitettiin akkua, eli materiaalina olisi puu. No, joka tapauksessa tämä on kehitteillä, mutta siinä menee ennen kuin akkuut saadaan korvattua, nämä perinteiset akut, uusilla, tehokkaimmilla ja kierrätettävillä materiaaleilla ja muilla, niin siihen menee varmasti 50 vuotta ennen kuin, ei kovin nopeasti ainakaan mikään viittaa siihen. Mutta siis tällä nykyisellä nämä akut on kalliita, mielettömän kalliita. Ja ne on pääasiassa ongelmajätettä. Sitten kun ajatellaan näitä sähköautoja, niin niiden
järjestelmät on kaikki sähköisiä, ne on hyvin pitkälle hiottu tätä varten. Ja me tiedämme, että esimerkiksi nyt siellä Norjassa, jossa on eniten vissiin maailmassa sähköautoja per asukaslukuun suhteutettuna, niin nämä hienot huippusähköautot, hyvin nuoret, ovat siellä hajottamolla sen takia, että niihin on tullut vakavia vikoja ja niiden korjaaminen tulee maksamaan niin paljon, että ne omistajat mieluummin vie ne kaatopaikalle ja hommaa sitten uuden auton. Eli niissä on tämmöisiä kriittisiä osia, juuri nämä akut ja sähköjärjestelmä. Jos se pelaa oikein, niin ei siinä mitään, mutta siis varsinkin jään mukaan, aina tiedämme, hienoissa sähköjärjestelmissä on semmoista aineesta, että niihin tulee ongelmia. Ja sitten jos me ajatellaan tätä lataussysteemiä, niin on toki monenlaisia latureita. Nämä hitaimmat laturit ovat kyllä tosi hitaita. Ja nyt ollaan näitä latureita, tai siis sähköjärjestelmiä joihinkin omakotitaloihin on muutettu, ja kerrostaloihin ja rivitaloihin, kukin sitten omien mahdollisuuksiensa mukaan. Mutta yleisesti ottaen tämä sähköauton lataamissysteemi ei ole kyllä mikään kovin helppo asia järjestää. Esimerkiksi me tiedetään, otan vain esimerkki pääkaupunkiseudulla, niin pääasiassa kuulemma nämä sähkölataustolpat ovat näiden hybridiautojen, jotka on siis bensa- tai dieselautoja, joissa on sitten myöskin tämmöinen sähkö, että niillä voi ajaa tietyn matkan näillä sähköominaisuuksilla. Ja se on, voi olla 20-30 kilometriä siis Suomen olosuhteissa, ja lienee 50 kilometriä ihan maksimi juuri millään näillä tämmöisillä lataushybrideillä. Ei taida Suomen olosuhteissa pystyä ajamaan sen pitempään. Joku sanoo, että käytännössä hänen käsityksensä noin 30 kilometriä. Mutta tietysti nämä hybridit paranee ja jonakin päivänä, jos se saadaan semmoinen, että saadaan pieneen tilaan tämmöinen akusto, että siellä olisi se bensamahdollisuus sekä sitten sähkölaajomahdollisuus, niin se voisi olla ihan hyvä homma, paitsi että nyt ollaan jo ajamassa nämä bensamoottorit kokonaan pois, joka ei välttämättä ole kauhean järkevää, jos se yritetään tehdä väkisiä liian lyhyellä aikataululla. Koska siis nämä lataushybridit, se idea on se, että kun ne kehittyy, niillä päästään jo aika pitkään, ja sitten kun niissä on tämä bensa- tai dieselmahdollisuus, niin silloin jää ihan pulaan, vaan polttoainetta on sitten käytettävissä, vaikka latauspistettä ei olisikaan. Ajatelkaa sähköautoa, jota ei saa ladattua, niin sehän jää siihen. Pahimmassa tapauksessa siinä vaiheessa, jos Suomessa sähköautot, jotka ovat siis hyvin kalliita, niin jos ne yleistyisivät kovasti, niin voisi olla pahimmassa tapauksessa, että Suomen teillä alkaisi kasaantua sähköautoja, josta on polttoaine eli sähköloppu. Ja todellakin ajatelkaapa täyssähköauton omistajaa, joka yrittää epätoivoisesti saada autonsa, joka on siis täyssähköauto, että se on ehdottomasti ladattava täyttöä niin, että sillä pääsee eteenpäin. Jos nämä tämmöiset hybridit autot on ne latauspaikat jo täyttänyt ja se joudut odottamaan isoja aikoja, niin sekin on hyvin hankalaa. Ja tämä ongelma kasvaa heti, jos näitä sähköautoja tulee kauheasti. Ja sitten on toinen, että millä se sähkö tuotetaan. Sekin on oma kysymyksensä. Eli tämä sähköautokysymys on semmoinen laaja kysymys. Sehän on tietysti hienoa, olette nähnyt, kun tai kuulu paremminkin, kun sähköauto ajaa, niin hän sitä tuppali jokin renkaiden ääntä koneesta, ei kuulu juuri mitään, eikä se on hyvin hiljaista. Aikanahan pelättiin, että tulee kauheasti onnettomuuksia, kun niistä sähköautoista ei kuulu mitään. Onneksi niistä kuuluu renkaiden ääntä ja jotain kuitenkin. Mutta siis näillä sähköautoilla esimerkiksi peräkärron ajaminen hyvin harvalla onnistuu, ja silloinkin pitää olla aika pieni peräkärry. Toki tekniikka koko ajan kehittyy, mutta kysymys on lähinnä siitä, että kannattaako satsata missä vaiheessa.
tämmöisiin sähköautoihin. Ja monet ovat sanoneet, siis jopa sähköautoilijatkin, että se nyt menee, kun on pieni määrä näitä sähköautoja, mutta jos tulee suurempi, niin kyllä niitä ongelmiakin piisaa. Ja nyt jo on tiettyjä ongelmia latausmahdollisuuksien kanssa. Ja sitten meidän täytyy muistaa se, että kun sähkön hinta vaihtelee ja se laskutettava, kuinka paljon, jos kilpailu alkaa mennä siihen, että niitä on paljon niitä sähköautoja ja jonopaikkoja on hyvinkin rajoitetusti, niin kyllähän se sähkön hintakin voi nousta. Sitä me ei tiedetä, kuinka korkealle se voi noustakin. Ja jo nyt on ollut semmoisia, että kun ihmiset on mennyt sähköpaikkaan, missä ladataan, eikä ole sen firman korttia, tämmöistä erityiskorttia tai jotain sopimusjuttua, ja joutunut sitten, niin se on tullut tosi kalliiksi, siis paljon kalliimmaksi kuin tämmöisen bensan tai dieselin hinta. Näitä on lehdissäkin ollut joitakin esimerkkejä. Eli tämä sähköauton asia, siinä on hyviä puolia, sen hiljaisuus ja tietysti se, että se itse sähköauto ei tuota juurikaan saasteita, mutta se negatiivin, ja varmasti on hienoa ajettavuutta ja on valtavasti näissä yleensä kiihtyvyyttä ja potkua, ettei siinä ole mitään. Lisäksi on monesti hyvin teknisesti hienoja nämä sähköautot ja ainakin nämä huippumallit, niin ne on hyvin pyritty tekemään turvalliseksi. Tietysti sitä voi kysellä, kun niissä monessa on näitä automaattiohjaussysteemejä, kuinka pitkällä ne on ja kuinka hyvin ne toimii, mutta kyllä on Suomen Lapissakin todettu, että yllättävän hyvin nämä tämmöiset aktiiviset, adaptiiviset vakionopeuden säätimet ja muut toimii. Ja autot pysyy tiellä. Mutta sitten se negatiivinen puoli on tosiaan, että ne akut on mielettömän kalliita. Ja jos ne hajoaa sen takuajan jälkeen, mikä on annettu, niin sittenhän ei mikään korvaa, ja monesti on 10-12 tuhattakin euroa tämmöinen akkupaketti, ainakin toistaiseksi. Sitten tosiaan on se, että miten ne akut on tuotettu, niissä tarvitaan tämmöisiä metallin muita, jotka on taas, se on monimutkainen asia, millä lapsityövoimalla tai mulla niitä tuottaa ja kuinka paljon sitä kapasiteettia sitten on olemassa ylipäänsä ja mitä kaikkea sitä seuraa, jos niistä voi tulla hirvittävä pula, jos niitä sähköautoja ruvetaan hyvin paljon lisäämään. Ja meillä ei ole siis oikeastaan sähköautoista kuvaa, siis noin kokonaiskuvaa, minkälaista on, kun on paljon sähköautoja, näinä Norjasta. Ja tosiaan Norjasta hajottamot on kuulemma täynnä näitä sähköautoja, jotka ei ole kovin vanhojakaan, joissa on ollut sitten niin perustavaa laatua vikaa, että tämä omistaja mieluummin vie sen hajottamalle, kun rupeaa korjaamaan ja on sen sijaan ostanut uuden auton. Tietysti Norjassa on se, että siellähän tuetaan voimakkaasti sähköautojen ostamista ja tällä tavalla. Mutta että siis tämä sähköautoon liittyy siihen elektroniikkaan ja muuhun, niin kuin kaikkeen tämmöiseen pitelle vietyyn tekniikkaan, niin omat riskinsä, kuinka hyvin ja ne kestää. Mutta se on tietysti jokaisen oma asia, miten elämässään minkälaisen auton ostaa. Mutta vaikuttaisi, että vielä ainakaan ei ole ehkä sähköautojen semmoinen varsinainen buumi, joka kannattaisi tehdä. Eli kannattaa varmaan odottaa, että ne akkujen hinnat tulee sieltä alaspäin, niiden autojen hinnat tulee alaspäin, kantamat tulee ylöspäin, eli päästään pitempiin kantamiin. Siinä vaiheessa jossakin puhutaan ehkä 10 vuoden kuluttua, voi olla nopeamminkin, mutta semmoisesta puhutaan, niin voidaan saada näin sähköautojen kantamat jo yli 1000 kilometriin, jostakin 670 nyt luvataan, mutta Suomen olosuhteissa jäädään silloin 400-500 kilometrin välillä, esimerkiksi talviolosuhteissa. Mutta sanotaan näin, että jos Suomenkin olosuhteissa aletaan puhua 800-1000 kilometriä
yhdellä latauksella talviaikaan, siis noin 10 vuoden kuluttua, ehkä siis nopeamminkin, se riippuu nyt miten tekniikka kehittyy, niin silloin on huomattava etu, koska eihän sitä nyt yhtenä päivänä kukaan jaksa ajaakaan tolkuttomasti. Ja silloin se mahdollistaa pitkiä matkoja ilman niitä latauksia, jos siellä päätepisteessä sitten on latauspiste, niin homma hoituu. Ja ympäristön kannalta varmaan siis niin kuin konkreettisesti, kun ei siellä sähköautossa sitten hirveästi sitä saastetta tule, niin onhan se tietysti hieno asia se. Sitten meillä on vaihtoehtoina on tämä biokaasu, joka olisi EU:ssa siitä ei ole kauhean innostuttu, mutta Suomi on ollut ajamassa sitä ja sehän olisi erittäin järkevää. Se käy dieselautoon, mutta varsinaisesti bensa-autoihin. Niitä asennetaan. Dieselautossa on se ongelma, että puolet pitää käydä vielä dieselillä ja puolet kaasulla, joten se etu, hyöty ei ole niin suuri. Bensa-autossa voi sanoa, että pääsääntössä se toimii kaasulla aluksi, ennen kuin moottori lämpiää, niin menee bensalla, mutta sitten heti kun se moottori on lämmin, semmoinen voi mennä muutama kilometri kesäaikaan, se voi olla kilometrinkin luokkaa, niin se auto sitten siirtyy kaasulle ja se kaasulla se toimii ihan samalla lailla kuin bensallakin. Kaasussa on pikkusen vähemmän energiaa, että pikkusen niin kuin kiihtyvyydessä voi kärsiä, mutta jos on iso kone, niin ei siinäkään mitään käytännössä menitä. Eli kaasuautot. Niillä on nimenomaan kun biokaasua käytetään, eli esimerkiksi karjan lantaa ja muuta, joka muuten päätyy tuonne ilmakehään, niin nyt se poltetaan sitten tässä kaasusysteemissä, tehdään sitä kaasua ja se palaa hyvin aika puhtaasti, että siellä on ne saasteet hyvinkin pieniä. Ja kuitenkin joka tapauksessa tämä lanta tai muuta, mistä nyt sitten tehdään, vaikka Ikeassahan tehdään ruuastakin, biokaasua, mutta oli mikä tahansa, niin se tavallaan joutuisi sitten kuitenkin ilmakehään, sanotaan nämä lannat ja muut, niin se on järkevää. Sitten, ja tämä biokaasun käyttö oikeastaan on ollut kysymys näistä asemista, laitoksiakin on, mutta että näitä liikenneasemia, niitä täytyisi olla hyvin tiheästi Suomessa, niin silloin tämä onnistuu, koska kaasuautoissa tämä kantamat on yleensä aika pieniä, siis yhdellä tankkauksella 250, joissakin se on 350. Sitten jos jälkiasentaa kaasupulloja, niin kantamaa saadaan kasvatettua huomattavastikin, mutta se sitten vie taas ne kaasupullot sieltä tavaratilasta. Eli tämä biokaasu olisi varsin hieno tapa ja akuutti tapa auttaa tässä polttoaine- ja saastekysymyksessä. Sitten on tietysti tämä vety, jonka etu on se, että kun biokaasun tankkaaminen kuitenkin vie muutamia minuutteja, ehkä viisi minuuttia riippuen sitten siitä, että paljonko siellä on painetta siellä kaasussa, mutta alle 10 minuutissa en varmaan, mä luulisin, että joku 3-5 minuuttia on semmoinen keskimääräinen aika. Riippuen paljonko sinne nyt sitten tosiaan kaasupainetta on ja paljonko sitä kaasua sitten siellä säiliön tarvitaan. Mutta sitten vetyautohan on semmoinen, että se on niinku ihan niinku bensasysteemi, että siinä ei kauan mene, kun se vetyauto on täytetty, mutta se, siinä on omat tämmöiset, se vaatii oman tämmöisen verkostonsa ja vetyautoja ja sitten niitä vetyasemia, mistä sitä vetyä saadaan. Ja se on iso investointi ja en tiedä, onko se tällä hetkellä kovin realistinen Suomenkaan olosuhteissa, mutta aika näyttää. Mutta tällaisia asioita. Eli tämä kysymys siitä, että sähköauto, bensa-auto vai diesel, niin se ei ole niin kuin mikään ihan yksinselitteinen, ei ympäristön kannalta, koska nämä, jos esimerkiksi pannaan sinne bensa-autoon sitä biokaasua, niin käytännössä poltetaan asiaa, joka muuten menisi tuonne kuitenkin ilmakehään. Niin siinä ei oikeastaan niitä
säästeitä paljonkaan tulee, ja kun se palaa tehokkaasti, niin kyllä se on sinänsä ihan käyttökelpoinen asia. Ja tosiaan sähköautossa on tiettyjä hyviä puolia, mutta sitten tällä hetkellä vielä se tekniikka on odottaa sitä, että se olisi joku läpimurto. Eli tällaisia. Miettikää itse, kun joudutte sitä asiaa varmaan miettimään. Ja nämä on semmoisia kysymyksiä, jotka on tietysti autoasiat hyvinkin henkilökohtaisia. Mutta esimerkiksi maaseudulla. Nyt tälläkin hetkellä niin biokaasu on selvästi halvempaa, mutta tankkausasemia vähän. Siis biokaasu on noin euron halvempaa kuin jos meitä bensaa ostaa tai dieseliä, niin se on noin euron halvempaa, niin on se iso ero. Puhutaan noin 80%, että se on halvempaa. Ja sitten, jos ajatellaan kaasuautoja, niin se on tosiaan ihan kiinni, anteeksi, siis sähköautoja, niin se on kiinni ihan siitä, millä hinnalla sitä sähköä saa. Eli esimerkiksi maaseudulla, niin jos on aikaa, eikä tarvitse koko ajan ajaa, ja on kuitenkin sopiva, niin silläkin voi tälläkin hetkellä vielä saada merkittävää säästöä. Eli se on vielä biokaasuakin halvempaa, mutta se on kiinni aina, miten se sähkön hinta sitten määräytyy. Ja nyt on tietysti se ongelma, että jos me koko ajan lisäämme sähkön käyttöä, niin se myöskin voi muodostua haasteeksi. Ja se voi lisätä sitä sähkön hintaa. Jos kysyntä kasvaa ja tarjonta ei, niin hinta yleensä sitten joustaa. Tämmöisiä asioita on hyvä varmaan miettiä, kun autoasioita miettii. Ja kertokaa minullekin, mitä mietteitä teillä on näistä autoasioista, sähkö kautta bensa-auto. Nämä on aika keskeisiä myöskin poliittisia kysymyksiä ja tulevaisuuden kysymyksiä. Jos haluat olla näitäkin asioita miettimässä minun kanssa, älä epäröi, tilaa tämä kanava. Peukata, jos tykkäsit, mä peukutan teille ja mennään asioissa vaan eteenpäin. Kiitos teille paljon. Hei!